Ei toimi. Ei siinä kaikki joukkoja pelaajia. Mitä on? Ei siinä kaiken tärkeää. Tässä ei tarpeeksi maaleja, kun tullut keskiväärä joku varmaan 4-5 aivan. Mukaan pelaamaan. Siellä ja kättely. Ei mä oon ihan oikea. Kiitos. No niin, jokainen mitali tuolla. Ottakaa itselle. Eikö se yhtään ylimääräistä? No nauttikaa siitä maa. Jaha, Tampere on maajoukko. Eikö meillä ole Tampere 2000? Oli, joo. Oli siksi peli. Joo, kiva taas kun ollaan siksi pelaa. Se oli ihan järkyttävä. Se ei ollut pelaamassa viimeksi. Se oli niin lähellä. Hyvä se toi kiinni, niin mä olin kuka tätä Roki? Tässä tätä Roki. Joo. Tuomari. Joo, kyllä korttien mukaan. Vaikka ollutkaan. Joo, niin. Vähän harmittelisi jälkeenpäin tämä metsälä. Joo, se oli ihan painimiseksi, se oli ihan kamalaa. Hän oli lähteä kotiin. Hän käy jo nyt rauhallisemmasta päästä istäkään näitä pemureita. Joo. Jos vähän alkaa karkaamaan kädestä, niin menee helposti. Kyllä kentällä sanoi kaksi mitkä on säännöt ja mä en tiedä sääntö, miten on pelata. Joo, mä olen antanut sellaiset ohjeet, että koska nämä joukkueet on joskus toivonut, että maalivahdin saa avata yli ja miten paikki on. Et sen mukaan, että on selvät säännöt sikäli. Muutenhan on pienen kentän säännöt. Niin oli, se luki vaan siinä alussa pallopiirisääntö. Joo, niin ne on silloin pienen kentän säännöt. Joo, pitäisi olla sitten, mutta se vaikka. Aivan selvittäinen peli, mutta tuli tänne. Hän ei ole tänne tulla, että hän tuli tänne myös. Hänellä tuli varoitusrajaali. Hyvästi kentällä. Kuvataanko meidän vielä? Ota joukkuekuva vielä.